Tervehdys ja tervetuloa taas Vili vastaanotolle. Tänään ajateltiin Artistamonin kanssa vähän pelata Saksaa ja Saksala Radkanwagenia. Radkampwagen 90. Moro, Artsi. Moikka. Joo. Tämä ainakin pitäisi olla kiva vehje, kun tämä on vähän nopea. Joo. Mä en muistaakseni tehnyt videoja, toivottavasti en oo, ja niin ainakaan löytänyt, ja varmaan puhetta ollut paljon, tämä on varmaan jollain videolla näkynytkin kyllä, mutta tehdään oikein virallinen video. 93, aika korkea battle ratingkin tälle. Samoin kuin nyt, jos joku ei ole huomannut, niin Puuma ja Peikeli on nostettu 87-90. Tämä meidän 87-lainappi meni ihan ketuiksi. Mutta siis ne saa nyt olla tukivehkeinä tuolla. Kyllä. Ajellaan radilla. Ja Puuma kun nousi, vai olisi 83 kun se oli? 83 niin. Se oli. 83-90 eli 0,7 nousi, se oli ihan järkyttävä nousu. Ollaan me silti täällä lähelle päästy ydinpommia Puumallakin. Kyllä se on vähän vaikeampaa, mutta Radkanwagen. Nopeuttahan tällä perkeleesti maksiminopeus 100 kilsaa tunnissa. Reloading speed 8,1 sekkaa. Ja niin kuin arvota saattaa, niin... Maailman nopein. Ei, mulla ei ole tosiaan kaikkia modifikaatioita tehtynä tähän, mutta onneksi toi paras ammus on tuossa tehtynä. Sabot shotti. Tollakin tekee jotain, mutta ei toikaan huono ole toi hiitäpässä 400 milliä, se on aika perus, mutta ei sillä ykkösellä kyllä ketään saa, mutta ei sitä tarvitse tuolla sapotilakaan saada. Ei varmaan saakaan, mulla on ainakin pelkästään niitä käytössä. Sama. Ja armoriahan on ihan järkyttävän vähäinen, kylissä 10 milliä, edessä 3,8. 3,3 ja turretin ympärillä, turretin kylissä 16 milliä, katolla 20 milliä. Siis eihän täällä ole armoria ollenkaan, mutta niinhän ne väittää, että best armor is no armor. On täällä itse asiassa space armoria, mikä ei näy tuossa armor-hommassa. Tällä nyt on tietenkin vielä ilma-ammuksiin 80 milliä ja en ymmärrä. No ei, se tarvii varmaan ymmärtää. Ei meidän tarvikaan ymmärtää. No ei. Pistetään vihreätä valoa. Vilkuta valoa, kun lähestyn taloa, kun tie on turvallinen. Laitetaan päälle. Sitten jos äänet on jotenkin taas päin helvettiä, niin voitte syyttää Windowsin päivitystä. No, tästä suunnasta varmaan C:lle. Me tapetaan tuohon rinteeseen, jos myydetään A:lle. Niin kuin. Radkanwagen voi olla ihan hyvä tähän. Me nyt tullaan kyllä syututtaa moni, kun me vedetään tuonne C:lle. Siinä sitten suuttuu ja mustaksi muuttuu eteen. Ei siinä nyt auta. Ei siinä auta, jumalauta. Jaha, ei oo. Termaalia ei oo. Mistä sä lähit? Varmaan joudutaan vähän odottaa noita, mutta... Ei me tässä jouduta odottamaan. Eikö? Ei. Ui, tää luistelee. Luistelee aika pahasti. Olisiko se riehuu? Täällä! Ei saada. Fucker! XM1, se on siinä kirkon vasemmalla puolella. Totta kai se on. Damn!
Mä just kattelin muualle, kun se tuli, niin... No ei se olisi tappanut, mutta anyway, kun kysymys on XM:stä, niin jos mä olisin sitten saanut osumaan, niin se ei olisi kuitenkaan kuollut. Tää vaan pois. Aha. Miksi ei se fiidiä tullut? Ei, kun sinne tuli meidän kava. Okei. Okay. Siihen loppuun radvaagenointi. Siihen loppu leikki. Tämä on vähän huonosti tällä pelin kannalta. Kyllähän se nopeeta tonne kivit. Mitä se kyllä tekee? Sitä siellä XM meni laakilla. Sekin oli ihan hyvä. Mä sain sen merkkava. Täällä on lisää. Onko se oma, mikä tuossa pitää mölinää? Se on oma perkele. Mistä helvetistä? Anteeksi. Ihan, se oli vieressä, saakeli. Tulee sua kohti, niin... Siihen loppui ratkonvaakeni, mä otan nyt sitten puuma. Merkkava. Mä pistän merkkiä. Tossa noin. Ei se ollutkaan sun vieressä. Miten voi olla noin iso vaunu ja sitä ei näe? Se on järkyttävän kestävä, tutkassa näkymätön ja silmille näkymätön. Siinä on cloakki. Niin on. Nyt se merkkava tappaa siellä alakadulla väkeä. On se sitten tappaa. No can do, you are dead. Siinä se nyt on. Mä otan sen tulla tohon C:llä. Siellä C:llä on joku muu. Nyt se merkkaavakin tuli oikealta. Voi että. Tossa on joku. Ja se merkkaava on tossa. You are on your own there now. Tää oli taas tämmönen vähän viholliselta tämmönen läpikävely. Mitään en pystynyt tekemään niitä.
Saaks sä se? En tiedä. Sait. Siinä on se yksi vielä. Mikä se on? Mistä se on? Mä en tiedä mistä se ampuu. Täältä suunnalta jostain. Merkava 2D. Aha. En mä nähty sitä ollenkaan. Kattelin ihan suoraan sitä, mutta... Missä se... Oliks se siellä mitä mä merkkasin? Se on siinä. Ootan nyt kun mä sinne pääsen joskus, niin... Se oli tossa. Ja mä kuulen sen. Täällä on kaksi vihollista. Toinen on tossa. Toimien pitäisi saada noita tommosia merkkavoita, kun noi tuntuu olevan aika lyömättömiä tällä hetkellä. Bradley. Mitenkö sekin näki mut? No se merkkava ampui mua aikana. Miten ne näki mut? Jokuhan on pakko olla niinku nähny aikaisemmin ja merkannu. Ja mä möyrin tonne. Oh. Mitä sä oot? Jaha. T2 Leopard. Se on sun oikealla. Niin siellä se oikealla on myös se Bradley. Rätti kuoli sitä sun oikealtas. Sitten läpit ja jäät johonkin rottaan. Nyt vähän tämmönen niinku... Nyt kuuluu. Joo. Jossain siellä etu vasemmalla. Joo. Kuuluu imurointi. Heitti savut. Savusti siihen. Thank you.
se retko tuo. Siinä. Yli meni. Oikeesti. Ai että. Siinä yli meni puoli metriä katon yli. Viekö sulla on? On. Ajetaan vaikka tota Radkanfagenin serkkupoikaa. Eli Class 3P. Harmi, kun mä en koskaan saanut. Joo, siis... Tää on semmonen... Tää on ollut ihan hyvä. Et... Lukee ihan hyvin. Tää on vaan järkyttävän iso kokonen. Se on vähän haitta. Kyllä, mutta eikö se kestä aika hyvin osumia? No, niin. Paitsi suoraan. Sehän selviää, ihan just. Ei. Ei se aina tota kestä. Mistähän se tuli? Lentokoneen? Sivusta. Ei, sivusta. Aha. Uimassa joessa. Okei. Nyt vähä ei ole enää kuin ilmatorjuntapaakkoa. Ihan täydellinen. Niin sanottu persefakki oli tää peli. Siis tää on täydellinen farsi. Ei tästä tullu mitään. Tästä ei niinku tullu yhtään mitään. Siihen on siinä hyllyllä. Niin on. Aha. Oikealta alhaalta jostain tuli. Vai tuliko? Juu, tuli. Mä näin vaan vilahti silmäkulmassa. Sitten räjähti. No vaarallisia noissa tulee paskat aina housuun, jos oot justiinsa tekemässä jotain muuta ja sitä yhtäkkiä räjähtää veheen. Niin... Siinä ainakin mä pelästyn aina. Kyllä. Tämmösiä on kamala rauhoitella tämmösiä matseja, mutta niin ne vaan saatana, anteeksi, niin ne vaan tulee niin usein noita matseja, että enemmän kuin harvoin. Jaha, mulla leijuu joo, taas tää ilmassa tää ratkanvaken. Yritetään pitää tää sillä lailla kaunistelemattomana, että joo. Tulee näitä huonompiakin matseja, mutta siellä on kuitenkin niin paljon noita YouTube-pareita, jotka ottaa pelkästään niitä superhyviä pelejä. Joo, okay. Mekin voitais tehdä niin, että tai mäkin on joskus tehnyt kokeilu, ja, mutta se on kauhean raskasta, niin tehdä niin, että pelaa sen 15 peliä ja ottaa sieltä ne parhaimmat 3 peliä. Mutta sitten no, sit se käy raskaaksi, kun jos on joku semmoinen vähän huonomman puoleinen tankki. Niin joskus on parhaimmillaan yli 25 peliä pelannut, että olisi saanut edes yhden videon tehty. Mutta siis semmosissa niin on pakko, jos ajaa jotain ihan hirveetä romukasaa, niin sitä niin täytyy ottaa paljon. Mutta siis se, että tuppaa monella olemaan niin, että niillä on kaikki pelit on 10 killsin pelejä, niin kerrotaan nyt totuus kaikille. Ei ole. Ei varmaan ole. Ja jos näin olisi todellisuudessa, niin on kyllä semmonen saatana joulupukki sitten, että Hannuhani erikoispesiaal War Thunder-mies, että sillä jokainen peli olisi semmoinen. Kyllä me ollaan todistettu ja nähty, kun Phil Daly lähtee peleistä pois ekan kuoleman jälkeen, ja on nähty napalratteen lähtevän, ja meistä kolmesta on moni tappanut parinkin kertaa napalratteen ja muuta, että mennään uudestaan sitten kokeilemaan, jos olisi parempi peli
Tohtori joutuu ottaa oikein paidan pois, satana, kun täällä hikoo, ja se ei varmaan nyt johdu ratkanvaakenista, vaan... Tohtori on niin vanha, että tulee lämpimiä aaltoja, tai sitten kun ulkona rupeaa menee plussalle, niin se lyö tänne kämppään sisälle lämmöt. No, kumpi, B vai C? Sassä. B. B:llä. Siihen me keretään. Kyllä tällä ehti. Vedetään siihen ja sitten savut siihen ja poistutaan takakautta ja koukataan ja... Kokeillaan hänen oikein soti... Täh? Niin, juuri niin. B ja C:llä. Joo. Tehdään oikein sotilaallinen manyyveri. Kiitos. Tehdäänkö erikoisoperaatio? No, ei ainakaan tota enää. Erikoisoperaatio. Niin. Upotetaan venäläinen... Se oli vedenalainen erikoisoperaatio. Yyku tää... Siellä oli jo vihollinen tuo. Miten se tuolta on? Ei, kun se on joku oma riehuu. Se riehuu on sitten siellä. Tässä on vähän huonot renkaat. Tää luistaa niin saatanasti. Tekee. Eihän mulla oo savuja. Sitten ei täytetä savuja. Vedetään vähän side-driftingiä. Tää nyt rupee nyrriftaan, kun päästään saatana tonne... No ei voi mitään. Ei kun puhun tälle ratkanvagenilleen sulle. Tää mun radini tekee samaa tää. Sori. Mihin sitten? En mä tiedä. Koukataanko ihan oikeeta reunaa niitten niskaa? Koukataan. Oho. What happened? Ai oot selossa vielä. Tähän 1102 kasia ajoa päin tossa. Vedetään näitten konttien jälkeen heti vasemmalle ja sitten vedetään suoraan B:tä kohti. Tuossa välissä on joku he. Siinä on. Ei oo enää. Sä sait sen. Nyt menee jossain kopteri. Niin menee yläpuolella. Konttien jälkeen vasemmalle. Sieltä koukataan kohti B:tä niitten selkään, jos päästään vaan. Nyt voisi jäädä kyllä tähänkin parkkiin, niin tästä näkisi kaiken. Sekin olisi aika hyvä juttu. Jäädä. Niin kuin tällä pystyy vitu... ...scouttaankin. Pystyy. Täältä tulee sinne sun puolelle, tonne sinne tulee. Sinne taakse. Niin. Ammu sä sitä ekana, sä sait sen ykkösellä, hyvä. Se loppu siihen. Se oli leikin loppu. Sitten ne vie kyllä B:tä nyt pahasti tuon. Mennään kohta siinä. Joo. Toi kyllä tulee kostaan kohta, jos... Siellä on joku. Mä menen tänne sinnekin.
Mennäänkö heti sinne C:lle? Hyökätään sen niin sanotusti niskaa. No, me vaan mä vahdin tätä siivistää. Okei. Mä vähän levitän, niin ei kuolla kaikki. Tulla se menee. Kuolla. Hyvä. Aha. Se ampuu P:n suunnalta. Helvetti, kun en nähnyt yhtään. Mäkään lähdetään siihen suuntaan. Rakee se C:l. Joo. Se on se just, se tuli sieltä P-suunnasta. Se on 2S jotain roskaa. Niin. Tykkää sitä yhtä. Mäkään. Mikä helvetti se edes niinku... Minkä maalainen se on? Venäläinen. Venäläinen. Ja kyllä tulee sitten tuota P-nkin suunnasta kohta enemmänkin vehjettä. Mä veikkoon. Se kuoli, se. Joo. Toivotaan, ettei se on muita. Se meidän taakse kiertää niin jo. Aha. Me otetaan tää. Sitten meidän pitäisi päästä B:lle, mutta mitä reittiä? Tästä suoraan B:lle. Tästä oikealle ja suoraan P:lle. Otetaan vähän tuota oikean kautta. Tulee, voi tulla suoraan vastaan tässä muut. Tuonne. Ei jumala, turvassa. Tappoksi sut? Tappo. Fuck. Mä sain yhden turstin, mutta sieltä tuli toinen P-suunnasta ampui mua kylkeen. Sitten mennään B:lle suoraan. Aha, sä lähet sieltä, mä lähden tulen samaan. Mä lähdin väärältä. Ei se mitään, mä tuun sun kanssas. Suoraan B:lle vaan sitten. Siinä näkyy kartalla yksi. Otetaan se pois siitä matkalla. Tulee sua kohti. Aha. Mikä vitu lentokone, kun siellä ampuu? Mihin se vihollinen nyt meni? Siähän se oli vittu, miten... Anteeksi. Miten mä sitä mukaan nähnyt, kun mä kattonin termaalilla koko ajan? Centauro. Missä se sitten oli? No... Oli tossa noin.
Ammuiks sä sitä? Ammuin. Se on mitä sanoit? Että älä tuu eteen. Eh. Se on nyt lopettu. Sitten. Ja siellä. Joo, siellä Turmsti on jossain välissä on sitten yksi ainakin, ellei enempikin varmaan. Kontit saa kyytiä. C vai B? C. Siitä se täytyy aloittaa. Lauta, mikki, perkele. Ei toivinen pärjät. Tää oli kyllä lähellä, että tästä olisi kehkeyty tosi hyvä matsi, mutta ei me nyt pärjätty. Ei. En mä kerkeä, mä yritän sitä mikkiä tuolla G91. Et sä otan kerran taistelua. Mut siis se alku meni sillä radilla oikeesti tosi hyvin. Niin meni. Siis, siinä oli ihan mahdollisuudet vaikka minkä näköisen. Sitten tuli Turmst. Turmstei. Se tosiaan ampunut vauhdista vaan. Joo, mä tapoin sen toisen ja toinen Turmstei tappoi mut. Joo. Nyt oli kaksi liikkoa. No, ei mitään. No ei, nyt ei ole, mä en ole tohtori ilmaankaan viimeinen nyt tällä kertaa. Pistetään tuosta modifier boosteri päälle, niin saadaan noin modifikaatiot tehtyä tuosta Ratkan Wagenista. Ja help allied player to destroy the enemy. Assist in destroying enemy 1/3. Joo. Mites tää nyt sitten radeilla? Sillähän kyllä kerkee tonne alle, että se ei tule ongelma. Mä vedän sika kovaa D5-osee. No vedä. Ihan hyvä. Jotain muuta kuin... Se voi olla hyväkin idea. Joo. No. Mä luotan siihen, että mä saan olla käpi ja sitten pääsen sinne talon taakse piiloon. Sitten mä menen sieltä. Hyvä idea. Sieltä tonne muitten selustaan. Koska siinähän tää selkeesti on parhaimmillaan, että tällä ehtii. Niin pitää vaan äkkiä päästä tonne. Niin, kato, mä oon nyt jo täällä. Niin mä tiiä. Muitten taakse.
paljastin itteni. On tässä vihollinen. Räiskii täältä aivan hullua. Joo. Totta kai joku osuu. Mulla vähän ehkä tyhmästi käytetty toi radi, että sen olisi voinut ajaa paremminkin. Mutta siis kyllähän toi täysin erinomainen on tohon, että kierrä vihollinen ja... Vittu toi näki mut toi. Mä en kyllä tapata nyt itteni, mä oon niin paskamaisessa paikassa. Ajoin itteni huonoon paikkaan. Jahas, siellä joku takaa. Mistä? Just. Jos vaan osais pelata tuo vihollisin selustassa, niin toi oli hyvä paikka, mikä mä menin, mutta siellä oli kolme vihollista liikaa. Yksi niistä tappoi, mutta se koko ajan tiesi, missä mä menen. Aha.
Hyvä, sä sait sen, minkä mä scouttasin. Mä tiedän, mikä mä yritän tällä tän nopeudella, jos mä vaan kerkeen. Helikopteri tappoi mut sitten, kun mä pääsin tänne oikein apajille. Saatana, helikopteri lähtee. Missään päin se oli? Toi on ohjuksia tuolla. Aha, A10 on tulossa niskaa. Sammuttiin ohjuksella. Nice! Siihen osuttiin. Sammy 4A tappoi mut uudelleen. Tää on nyt, eihän noit helikopterit oo tälläin ennen pärjännyt. Siis Gerpardinkin toi lukitus, niin se jää niinku, se menee niinku visuaalisesti, niin se on niinku satana sentin jää niinku siitä alle se lukko, kun se on pinnoissa. Jepa. Siinä on täysin mahdoton tausku. Oh, 4 asistia. Mutta ei kilsin kilsin. Mä tohtori on nyt kyllä, ei tää toimi. No, kerta kielon päälle vielä. Näinkö se on? No niin, elikä. Ei muuta kuin sotaa vaan ja... Onnea sano. Pistetään näin justi. Siihen hassu, että mä sain 4 asistia edellistä matsista, niin vaan yksi nyt hyväksyttiin tähän. Oi. No. Se on semmoista. Tonne alle. Okei. Okay. Mä joppaisin piteleen päätä, niin miettii, että perhana, mitä tässä tekee. No sinne me pidetään. Ihan suoraan aalle ja sen kiven taakse vai? Joo. Ja sitten siitä pois ja kierretään se koko höykötys ja mennään ampuun niitä. Jos mä pääsen täältä joskus täällä. Aikamoinen ruuhka. Tälle vehkeelle ei pitäisi kerätä tässäkään, että vaikka ajaa pitkin peltoon. Paitsi että niillä on Ruotsi ja Ranska, Israel. Perunapeltoa tässä nyt kyllä ajetaan, että...
kohtuu äkkiä. Siinä kartalla vilkkuu jo yksi, se on aika lähellä, että siellä voi olla siellä vaala sitten väkeä. Ei näy. Ei vielä. Eikö? Juu, juu, mene. Tulee epäsuoraan. Sieltä laitetaan tän pois täältä. Sieltä tulee tosi paljon niitä. No. Sori. Ja tulee roikatti vastaan. Tähän se tulee. Tappo to. Mitä kattele se siitä, mä menen tästä tätä reunaa. Tappo mun kiinnosta. Sitä helvetistä se tappasi. Ah, se on vasemmalla alhaalla kaukana. Aha. Jos mä löydän se. Se on jossain tuolla. En mä osaa sanoa tarkemmin, mutta jossain siinä. Joo. Aina siellä on joku helvetin roikatti, mikä kiertää jostain näreestä. Se on niin kuin jotenkin ihan uskomatonta, että miten niin kuin, että joku ääliö lähtee aina kiertämään. Mm. Se on hyvin kummallinen. Tässä on kaksi mun vieressä jossain. Täällä on yksi XM1. Mutta ampui joku XM jostain. Tää on jo päästä. Ja millä helvetillä se nyt mut on nähnyt, saatana, tähän? Mäkin ammuin just sitä. Ai siis, mä ammuin sitä ja mä kuolin. Yes. Nice. No se XM kuoli nyt sitten. Ja sä olet sinne, mä tuun sinne kanssa, missä sä oot. Tuo viekö joku? Täälläkin on savut jo, niin ei sä mitään täällä on otettavissa. Mä tuun auttaa, jos mä yritän kiertää tätä toista kautta, jos sattas, että mä pääsisin elossa täältä. Koska ne tappaa sut siihen luukulle. Niin ne tekee. Katsotaan, jos mä pääsisin täältä sinne. En kerro. Vitsit sentään. Miten se tuolta saakka mut sai? Tykistä vähäksi. Tää kyllä rankattiin ihan liian
Tää rangattiin ihan paskaks tää saatana Saksa. Mistä? Toi on kuollu. Mistä mua ammutti? Mä en tiedä, mulla on jos ketju tästä. Joku ammu jostain. Ei, mä liikahdin ja aloitti. Korjaus alkoi 5 sekunnista taas. Siellä tulee 2 lentokonetta. 3 lentokonetta tulossa nyt sitten. Nää tulee jo läpitte tuolta vasemmalta. Tai tuohon suoraan siihen spawniin. No, tapetaan ne siihen sitten. No niin, missä se toinen on sitten? Tule, tule! No mitä sä nyt teet? Helvettiin sitten sillä vehkeelläs. Joo. Saat anteeksi. Ruottalainen postilogero. Lähennä sillä seille mennessä enää ketään. Mä painan sitten pöllönä tästä suoraan sinne. Mä yhden sinne tapoin. Mä painan tästä läpitteli, tän saa tota käpättyä. Jep. Vedä sää se A. No, mä vedin läpitte tästä, että mä saan sen uncappää ja meen odottaa tänne vihollista tulevaksi tänne. No niin, saatat sitä. Mä menen ottaa tuota C-tä, jos... Joo, menen ottaa se pois vaan. Saa se arkkuun. Saatas käännettyä tää matsi. Siltä näyttää sitten jotain saadaan tehtyä, mutta... En tiedä. Siellä on vaan vihollinen meidän spawnilla, että... Joo, pörkin on itse. Saa siellä meidän spawnilla riehua. Mikä mua ampu? En tiedä, en tiedä. Mä en näe mihinkään vielä.
multa loppu panokset, mä paloin. Mä menen nyt piiloon vähäksi aikaa. Onko se nyt jo tuolla edes koonimassa? Mä ammutaan koko ajan. No, mä tuun auttaa sit sua. Mun patrunat loppu. Koko ajan tulos. Mä merkkasin sen mikä ampumaan, mut siellä siinä... Joo, siinä meidän välissä oli joku. Okei, se oli sit se. Nyt siellä... Ja nyt siellä on joku. Tietysti. Mä merkkasin sen siellä olevan. Voisiko joku nyt tappaa tuon helikopterin? Sä sait sen epäsuoralla. Ei kun joku sai sen... Ei kun mikä toi on? Kopteri. Täällä on vielä joku toinenkin vihollinen. Siellä on B-llä on sitten B ja A välissä, siellä missä savut, niin siellä on vihollinen. Ja täältä tulee täältä näin. Tuonne pikku vekoti. Se ampui mut. Onpas tää nyt taistu. Oho, se loppu. Me nyt pistettiin aika hyvin hanttiin, mutta ei me ei vaan pärjätty kaksista. Ei me vaan pärjätty. Mä sain pisteenkin 1600. Täytyy katsoa hidastetusta, voi olla, että oli vähemmänkin. Mutta pirusti pisteitä, että jos olisi kuollut vähemmän, niin... Emblem of the Armored Brigade. Daily Taskin tuli ja... 3 kilsiä, 2 asistia, 3 käppiä. Hyvin me vedettiin, mutta ei me kyllä kaksistaan pärjätä noille
koko kokkuronkalle, että tää on hyvä tukivaunu. Siis vielä ei päästy semmoista matsia näyttää, että missä tää on niinku parhaimmillaan tää ratka. Mä olin aika lähellä siinä Hitlerin otsatukassa kartassa. Pääsin kiertämään, mutta siihen tuon ihan huippu. Mutta ei vaan, muuten meni sitten kyseinen matsi vähän penkin alle. Äskeinen matsi oli kova. Vedettiin ihan hyvin. Mutta se, kuka taas tuli paikkaan, tilanteeni puuma. Kyllä se näin oli. Niin. Oh. Mutta kyllä ratkanvaakin on hyvä ja nopea. Että tota... Juu. Se on kyllä siitä. Mm. On siinä on tohtori sillä yhden ässän tehnyt, että on siellä kuitenkin tommonen jo tullut. Että kyllä se hyvä on. Mutta tämmöstä tällä kertaa ja toivottavasti tykkäsitte ja tohtorin puolesta se on moro. Sano Artsi, moro. Moikka. Moro.